kaikki asiat ei kuulu kaikille. Ja miksi mä sanon tälleen? Mun viime video, missä me pidettiin treffipäivä mun poikaystävän kanssa, niin mä sain viestejä, miten mä en niinku avannut meidän suhdetta yhtään enempää ja miten mä niinku jätin tosi pinnalliseksi, mikä yllätti mut jotenkin tosi paljon sen takia, että mä avasin jotain, niin sit ihmiset on nosy as fuck, ne niinku haluu tietää kaiken. Ja sitten jos mä en kerro kaikkea, asiat täytetään niinku omilla ajatuksilla ja näinhän vähän niinku juorutkin lähtee liikkeelle. Kiitos teille, ketkä laitatte tämmösiä viestejä, nimittäin mä keksin mun uuden videoidean. Luetaan teidän salaisuuksia. Mun poikaystävä on menossa Leville kesällä sen muijapuolisten friendien kanssa. Tää ei olisi mikään ongelma, mutta en luota yhtään siihen, että se ei pettäisi mua niiden kanssa. On jotenkin varma, että näin tulee tapahtumaan, koska mua ei kuulemma haluttu mukaan, niin sekin herättää vähän epäilyksiä, että onko tää nyt jotenkin suunniteltu pettäminen. En uskalla puhua tästä asiasta mun jätkälle, koska tiedän, että hän suuttuu mulle tästä aivan helvetisti. Aina kun kysyy tai ylipäätään puhuu jostain tällaista asiasta, vetää hermoon. Jos molemmat on heteroita, niin sitten jengillä on erilainen käsitys siitä, että voiko mennä vastakkaisen sukupuolen kanssa just jonnekin vaikka mökkilomalle. Kaikilla on oma käsitys siitä. Mun mielestä tää kuulostaa tosi pahalta. Niinku mä en ainakaan siis, jos mun poikaystävä olisi mulle yhtäkkiä silleen, että joo, me lähdetään mun tyttöfrendien kanssa mökille. Me ei haluta sua mukaan. Ja siis mun mielestä ongelma ei ole ne tytöt, vaan se, että sua ei haluta mukaan. Mä olisin ihan helvetin loukkaantunut. Näpäytä sitä ainakin. Niinku sano kunnolla, että tää ei oo ok. Tosta on pakko puhua. Toi on mun mielestä menee niinku yli. Olin opiskelijatapahtumassa, missä join juomapelissä useamman tölkillisen. Tällä kertaa tosin vaan vissyjä kolaa. Tää peli oli ulkona eikä lähellä ollut vessoja. Lähin sit kotiin ja mulla oli siinä vaiheessa ihan hirveä kusihata, mutta en jaksanut lähteä etsiä vessaa, kun ajattelin, että voin pidättää kotiin asti. No, bussimatka olikin tosi tuskallinen. Eli lopulta pissasin housuun 20 metriä ennen kotiovea, kun ei vaan pystynyt enää pidättää. Tämä siis 21-vuotiaana. Oot ainut, kenelle on ikinä kertonut tästä, kun hävettää se. Vahinko sattuu, no can do. Jos on noin paha, niin kyllä mä olisin siis varmaan pysähtynyt johonkin, tiedätkö, ihan vittu vaikka kadun varteen silleen, että ei niinku ne kusettu housuun, koska mä muistan edelleen yhden tarinan, kun mä pissasin housuun. Itse asiassa se oli tässä pihalla. Mä olin ihan pieni ja mä muistan se jotenkin niin elävästi, se oli maailman ällöttävin tunne ikinä. Ostin Movie Start Planet vippejä puhelinlaskuun, kun olin pieni enkä jäänyt kiinni. Musta tuntuu, että moni on ainakin yrittänyt tätä, koska mäkin yritin, I'm sorry äiti, mutta mä yritin mun omalla puhelinnumerolla ostaa GoSuper-modeliin vippiä. Ja mulla oli estot, thank god. Koska siis muahan yritettiin huijata, mä yritin ostaa jollekin toiselle tyypille vippiä. Onneksi ei mennyt läpi, mutta oltais kusetettu niinku aivan siis satanolla. Mulla ja mun pomolla on seksisuhde. Ollaan harrastettu aktia myös työpaikalla, kun ollaan oltu kahdestaan. Pomon ja työntekijän välinen niinku suhde ei sinänsä oo mun mielestä mitenkään outoa. Kattokaa mun kaula. Mutta se, että sä harrastat seksiä työpaikalla. No siis te ootte ollut kahdestaan, niin siinä ei ollut silleen riski, että joku näkee. Se vaikuttaa tosi paljon ehkä työympäristöön, jos joku se tietää. Menin kauppaan ostaa irtokarkkia, laitoin ne pussiin ja menin punnitsemaan ne. Oletin, että karkkien numero oli 1 ja painoin siitä. Kotona tajusin, että eihän 500 grammaa karkkia voi maksaa vaan muutamaa euroa. Tajusin, että lapussa luki banaani. Tuntui pahalta, enkä kertonut kellekään. Apua! Mun eksa oli just jättänyt mut ja oli ystävänpäivä, joten kävin panne 3 eri äijää. Ei kaduta. Siis jengi on wild. Tää niinku hyvä, kun mä jaksan hengata eri 3 ihmisen kanssa päivän aikana, koska mun sosiaalinen batteri loppuu. Niin se, että sä vielä teet tolleen. Alkaa, mutta sä olet varmaan vähän tunnekuohuissa. Voi olla. Saatan käydä suihkussa vaan kerran viikossa. Silleen, etten pese kroppaa tai hiuksia. Ok, hiuksen pesäminen mä pesen kerran viikossa. Nyt mä en oo pessyt varmaan 8 päivää. Mutta toi on siis jo sulle vähän huonoksi, että jos et sä käy niinku pesee ihoa viikkoon. Koska mä näin TikTok-videon, mä en muista kuka se jäbä on. Se sanoi ihan sikahyvin, että jos muut ihmiset joutuu kärsimään sun hajusta, esimerkiksi vaikka bussissa, että ne joutuu oikeesti niin kuin välillä jopa pidettä hengitystä, hengittää suun kautta tai jotain sen takia, että sä haiset, niin se on jo epäkohteliasta. Niin kuin, se on myös tärkeää sulle, että sä pidät sun hygieniasta huolta, mutta silleen niin kuin ainakin puhistaa kainalot vedellä niin kuin joka toinen päivä. Jos sä niin kuin ees siihen pystyt, niin sekin on jo jotain. Se vaikuttaa aivan kaikkeen, jos sä haiset. Mä puhun nyt tosi aggressiivisesti. Pienempänä kun katsoin vinksejä ja aina kun ne muutti muotoaan, tuli se kohta, missä ne oli melkein alasti. Niin kelasin sitä kohtaa monta kertaa uudestaan, kun halusin nähdä ne alasti. Terveisin, 8 vuotta myöhemmin tajunnut tykkäävänsä tytöistä. Miksi mä en muista tollasta? Sirki. Aaaaaa!
Ai niin mä en edes kattonut, että onks mulla täällä. Oho. Olin joku 10 vuotta ja olin mahataudissa. Nukuin olohuoneen sohvalla, etten oksentais omaan sänkyyn. Mulla oli parvisänky. Mun isä kävi aina tyhjentämässä kautta pesämässä sen ämpärin, johon oksensin. Sitten mun iska oli mennyt peseet taas sitä ämpäriä, niin mulla alkoi pierrettää. Hyvittu hallettaa. Niin pierasin, mut sitten tuli hullut ripulit housuun. Enkä päässy vessaan, kun iska oli siellä pesemässä sitä ämpäriä. Päätin piilottaa ne paskaset pikkarit mun huoneen kaappiin, jossa säilytettiin kaikenlaista ruinaa. Ja pyyhkiä perseeni sieltä löytyneeseen nuken peittoon. Pari vuotta myöhemmin äiti oli siivoamassa niitä kaappeja ja löysi ne paskaset pikkarit ja peiton. Let me ask you. Miten ne ei haise? Kyllä nyt joku varmaan sen kaapin on silleen avannut. Ei puhuta enempää. Mä oon muuten oksena tähän vitun pöydällä. Saan ihan järkyttävän paljon ikkeä mun poikaystävästä, mutta en tiedä miten voisin kertoa sille niistä. Se ei tajuu välttämättä, että sua ällöttää jotkut jutut. Ja sit kun mä en edes tiedä niin kuin mistä jutuista on kyse. Mut se, että mä esimerkiksi mulle käy tosi helposti silleen, että mä puhun ihmisten päälle. Mä en oo ikinä ollut huomannut sitä. Mut sit mun poikaystävä sanoi mulle, että Pinja, sä puhut ihan vitusti ihmisten päälle. Ja mulla tuli heti siitä semmonen niin kuin ihan kauhea olo. Mut sen jälkeen mä oon kiinnittänyt siihen huomiota. Niin toi on silleen hyvä, että sä pystyisit vähän niinku sanomaan sille, koska se ei välttämättä tajuu. Mutta jos et sä vois sanoa sille, sun pitää kertoa sieltäkin nätimmin. On joskus esiintynyt sun siskona koulussa ja se meni ihan läpi kaikille. Sanoin vaan, että oon sun sisko ja en halua näkyä sun videoilla. Anteeks! Tää ei oo ainut viesti, mikä mulle tuli tonne, tai siis salaisuus. Että jotkut muutkin on sanonut, että ne on esittänyt, että ne on nähnyt mut jossain, tai on mun jotain sukulaisia tai jotain. Mun mielestä on niin hauskaa. Ja sille ihanaa, että te haluatte olla mun siskoja ja veljiä ja niinku sukulaisia. Mä muistan kerran, joku tyyppi näytti vähän multa. Ja se Tubeconissa esitti mua. Mulla on tommonen hämärä muistikuva. Ja jotkut siis otti yhteiskuvia sen kanssa. Mä en tiedä oliko se läppä, mutta mä toivon, että kukaan ei oikeasti luullut, että se Tubeconissa tapas mut. Toivottavasti nyt ette alkanut epäillä. Tarkistakaa teidän yhteiskuva, jos te olette ottanut mun kanssa kuvan Tubeconissa. On 20 vuotta ja kaivan vieläkin räkään nenästä. Ei mulla mitään lisättävää. Jos en jaksa tiskata ja vaikka äiti on tulossa kylään, niin piilota ne likaset astiat mun vaatekaappiin. I know on nasty, mut sellaisia me suomalaiset ollaan, että hävettää lika ja sotku. Kun mä tein sen olen vastuuton aikuinen video, niin tää kuulostaa just sellaiselta, että joo, ei niinku halua näyttää muille, että ei jaksa tiskata. Jos joku tulee kylään, niin piilottaa vaan niinku kaikkeen sotkuun. Kyllä mäkin niinku saatan siivoon vieraita varten. Mut sit mulla on vaikka semmonen, että mä en oo niinku jakanut 2 päivään koskea ton keittiön. Mut heti kun äiti tulee kylään, niin sit kun äiti on kylässä, mä alan siivoa keittiöä. Äitissä on joku semmonen, se antaa niinku motivaatio. Ei sillä, että äiti niinku tuomitsis mitenkään, vaan jotenkin äiti antaa mulle niinku siivousmotivaatiota. On joskus paskonut kissan hiekkalaatikkoon ja olin joskus pienenä yksin himassa enkä uskaltanut mennä vessaan. Pelkäsin tyyliin, että peiliin ilmestyy joku skinwalker, kiitti vaan fintopiis. Niin kusin juomalasiin ja kaadoin sen vaan kasuaalisti viemäristä alas. Mun trauma Fintop Vitosesta on se, että Fintop Vitonen sanoi se videolla, että jos sä nukut selälteen, sä saat helpommin unihalvauksen. Ja mä en vieläkään voi nukkua selälteen. Musta tuntuu, että kaikilla on tämmönen joku Fintop 5 juttu. Oon pettänyt miestä 2 viikko siitä, kun alettiin seurustelee. En oo uskaltanut kertoa ja ollaan oltu nyt reilu 3 vuotta yhdessä. Pitäisikö vielä kertoa vai jättää se vaan itelle? En halua enää erota, pelkään menettäväni hänet. Suomen kieli. Se on mun mielestä yhtä pettämistä kuin se, että sä petät 3 vuoden parisuhteen jälkeen. Koska te ootte kuitenkin niinku päättänyt, se on siinä on se periaate mun mielestä. Koska mieti, että jos sä oot tämän miehen kanssa sun loppuelämän, niin tää asia tulee vaivaa sua koko sun loppuelämän. Mut jos sä saisit sanottua sen hänelle, niin siinä on riski se, että hän ei halua olla sunkaan enää. Eikä hän välttämättä enää näe sua samalla tavalla. Se parisuhde tulee ottaa hittiä. Jos sä saat sanottua sen ja te saatte hoidettua tuon asian, keskusteltua, sit se asia jää niinku tietkö menneisyyteen. Tälleen jälkeenpäin mietittynä mä en oo sittenkään varma tosta mun vastauksesta. Kannattaako aiheuttaa turhaa draamaa 3 vuotta vanhan asian takia? Tulin vahingossa raskaaksi ja tikutin positiivisen juuri ennen pitkään odotettuja juhlia. Menin sitten juhlimaan alkoholipitoisissa merkeissä ja reissulta kotiin tullessa soitin neuvolaan ajan raskauden keskeytykseen. Prioriteetit kunnossa ja sillä tavalla. Ja vielä ihan aikuisiällä eikä teininä. Nykyään voisi olla vähän viisaampi. Apua!
pöllin mun friendin nuken, kun olin niin kade. Voi ei lapset. Mulla oli yksi mun kaveri ja me leikittiin sen luona. Sillä oli joku ihan sikahieno lelu. Semmonen siis ihan niinku pieni, joku Lego-ukkeli tai joku tällainen. Ja mä halusin sen itselleni, niin mä otin sen itselleni. Mulla tuli niin huono omatunto siitä. Mä en sanonut kenellekään mitään. En edes mun äitille. Mä sit seuraavan kerran, kun mä menin leikkimään sinne, niin mä otin sen lelun mukaan ja salaa palautin sen. Koska mä en siis vaan kestänyt, mun itsetunto ei kestänyt, tai omatunto ei kestänyt, että mulla oli se lelu. Ja se ei ollut itsekään edes huomannut, että se lelu oli kadonnut. Mä vaan palautin sen, enkä mä oon ikinä kertonut sille. Pahin salaisuuteni on, kun kakkosluokalla opettajamme jakoi geisha-suklaakonvehtia luokassa jokaiselle yhden. Kun jäin luokkaan yksin, näin tilaisuuden varastaa vierustoverin suklaan. Itse vihaan geishaa ja muita hasselpähkinäsuklaita, joten en tiedä miksi pöllin sen. Suklaakonvehtia etsittiin koko luokan voimin. Ilman tulosta. En jäänyt kiinni koko tilanteesta ja sain 2 suklaata. En ole vieläkään kertonut kellekään tästä tilanteesta, vaikka siitä on mennyt jo yli 6 vuotta. Suuret pahoittelut silloiselle vierustoverille. You're a sneaky little bitch. Ihan sika hyvää. Tein OnlyFansia ja esiinnyin niin, että naamani ei näkynyt. Yhtenä päivänä sitten sain uuden tilaajan ja kukapa muukaan kuin naimisissa olevani setäni siellä. En vieläkään pysty katsomaan häntä silmiin, vaikka hän ei tiedäkään, että se olen minä. Tuossa on niin monta pahaa tekijää, se että se on naimisissa oleva. Mä en tiedä mitä muut on mieltä, mutta mun mielestä varattuna, ellei erikseen olla sovittu, niin OnlyFansin tilaaminen on niin kuin väärin. Koska se on niin henkilökohtaista silleen. Musta on kiva aloittaa juoruja ja katsoa, kun muuttuu niin kuin rikkinäinen puhelin. Mä pahoittelen, vaikka tää onkin sun salaisuus, minkä sä kerroit. Mä vihaan tollasia ihmisiä. Mä en siis siedä yhtään juoruilijoita. Varsinkin jos keksii juoruja. Siis mä en vaan niinku ymmärrä, että mikä. Siis siinä on niinku joku juttu, että sun elämässä itsessä on niinku tyhjä kohta. Ja sä yrität täyttää sen keksimällä muista asioita. Ja kannattaa muuten kiinnittää huomiota, että jos sulla on joku frendi, joka aina kertoo sulle jonkun toisen tyypin asian, tai kuulin tämmösen salaisuuden, mä en saisi kertoa tätä, mutta. Niin sä voit olla aivan sitä varma, että se kertoo myös sun asioita eteenpäin. Ja myös kiinnitä huomiota, että jos sä oot itse tällainen, sä tykkäät puhua muiden asioista, niin yleensä ongelma on silloin ihan sinussa itsessäs. Ne, ketkä on epävarmoja, niin yleensä haluaa nähdä kaikessa ongelman. Tai kun aina yrittää keksiä jotain huonoa sanottavaa TMS. Oli talvi ja ihan kamala pakkanen. Olin tulossa kavereiden luota takaisin omalle kämpälleni. Oltiin otettu muutamat drinkit, jotka oli mulla liikaa, ja että hukkasin mun kämpän avaimet. Puhelimessa ei ollut akkua, olin niin hypotermian partaalla, että en keksinyt muuta ideaa kuin murtautua mun siskon ulkosaunaan. Hänellä oli siis lapsia, joten en voinut yöllä kännissä pimputella hänen ovikelloaan. No, se sauna oli ihan kiva. Sieltä löytyy myös sopivasti pehmeä uimapatja, jonka laitoin mun alle. Nukuin siellä yön. Aamulla piti sniikisti kurkkia ikkunoista ja juosta aitojen yli karkuun sieltä asiasta. Hän ei tiedä mitään. Hyvä, että oli tollanen ulkosauna, että sä et nyt oikeesti siis kuollut hypotermiaan. Sehän olisi ollut ihan niinku kauheeta. Well, no fucking shit. Mä en, tottakai en tunne sun siskoa, mutta musta tuntuu, että se olisi enemmän vaan, siis se nauraisi varmaan katketakseen, jos sä kertoisit sille ton. Kuinka tää kutittaa? Harrastin seksiä mun kaverin kanssa mun ystävien terassilla salaa. Ystävien! Ja myöhemmin sain kuulla siitä. Miten? No heillä oli valvontakamera. Terassilla, bitch, why? Kommentoi alas, mikä oli sun lempisalaisuus. Mutta kiitos kun jaitte